Päijät-Soten kotiin vietävissä palveluissa teknologialla tuetaan asiakkaiden turvallista kotona asumista. Esimerkkejä kotihoidon asiakkailla käytössä olevasta teknologiasta ovat turvapuhelin, ovihälytin, lääkeautomaatti ja kuvapuhelinpalvelu. Ikääntyneiden määrä ja heidän palvelujen tarpeensa kasvavat Päijät-Hämeessä. Uusia teknologisia ratkaisuja tarvitaan lisää. Osa kotihoidon asiakkaista saa kokeilukäyttöön erilaisia teknologioita, kuten etäluettavia verenpaine- ja verensokerimittareita, peseviä ja kuivaavia WC-istuimia sekä kaatumisen ehkäisyyn ja seurantaan liittyviä sensoreita. Lisäksi Päijät-Sotessa tehdään tuotekehitystyötä yhteistyössä teknologiayritysten kanssa, esimerkiksi kotihoidon asiakkaiden ravitsemuksen seuraamiseksi ja parantamiseksi. Meille on tärkeää kuulla kotihoidon asiakkaiden, omaisten ja työntekijöiden näkemyksiä teknologian käytöstä. Tavoittelemme sellaista teknologiaa, joka tukee asiakkaan kotona asumista ja hyvinvointia. Tervetuloa mukaan kokeiluihin! Olemme mukana sosiaali- ja terveysministeriön Kotona asumisen teknologiat ikäihmisille KATI-ohjelmassa. Päijät-Sotessa on vuosina 2021 ja 2022 käynnissä kohti hanke osana KATI-ohjelmaa.